Peugeot teki pari vuotta sitten markkinoiden ensimmäisen neliveron omaavan hybridin. Ulkoa katsottuna 3008 malli on perus Peugeotin näköinen, mutta hybridin teknologia yhdistettynä dieselin voimanlähteenä oli lähes uraauurtava yhdistelmä. Koeajoaikana elohopea oli nolla molemmin puolin ja yllättävänkin paljon autoa pystyi ajamaan ilman perinteistä moottoria, siis todella hiljaisesti pelkällä sähköllä. Auton mittaristosta näki koko ajan auton lataustilanteen ja piisari liikkui todella ärhäkästi, kun kaasua painoi. Mallin tullessa markkinoille Peugeotilla arvioitiin, että 10-15% 3008 mallin valitsevista ostaisi dieselhybridin, mutta aivan näin suureen osuuteen ei ole vielä päästy. Yrityksetkään eivät ole laajassa mittakaavassa ottaneet energiaa vähän kuluttavaa autoa käyttöön, vaikkakin ympäristöarvoista voisi olla imagohyötyä. Verohelpotukset sähkömoottorin omaaviin autoihin piristäisivät kovasti hybridienkin kysyntää.